paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Haloo, meillä se nimi on Jan Oloksi ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tää video aina on. Jan on kevätkausi. Jan on kevätkausi tai 10. Eiku, mikä tää on? Kymmenen kautta 20. Mä ottan päähän, kun nää Jonnet ei katso mun videoita. Minä eilen on tullut. Ei katselukertoja. Ei katselukertoja. Ei katselukertoja. No, mä olisin ite videoita, vaikka Jonnet ei kato. Vaikka mä olin niitä yrittänyt muistuttaa katsomaan, mutta ei. No Jonne, no Jonne. Jo tänään tulee, tästä päivästä lähtien tulee 19. 20, 21, 22, 23 saa nimeitä, että joo. Eli torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, niin poispäin. Joo, mä päätin, että mä en tee enää tunnin pituisia vlogeja, mä lopetaisin, kun lopetan. Joo, Timotti Kuutio julkaisi huomenna biisin kello 00:00, eli 12 yöllä. Joo. Ja heinäkuun ensimmäisenä päivänä tulee aina 30 biisiä. No, voi olla, että... Niin. Joo. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä sommaro. Ira kanavani, Ira kanavani.